on aika silleen toimiva tämmöisenä pelinä. Otanko? Syöstän nämä tynnyrit sitten sun voi. Tiedän, kiire on. Nurkkioita ottaa. Ossa nääkin. Tää on vähän niinku Borderlands, siellä on tämä luuttaa ensin. Sitten ruvetaan tappamaan. Ja tälläkin voi lyödä tällä kilikolla näin. Kop. Oho! Se pystyy tekemään oikeasti. Enpä ois uskonut, että tommonenkin niin otettu huomioon. Se pystyy taunttaamaan noin. Pikku. Ai! Se ampui mua oikeesti. Jätkä ampuu oikeesti. Tämmötä sitten tehdä. Varmaan varpalet on. Ui. Kyllä sit saa käppänen. Jaa, se on just out my reach. Ei ollutkaan. You're mine. Ai! Senkin! Ei niin. Sai lihaksi sitten. Huomasitko mikä pursti se ampui? No niin, jouskari vielä. Kyllähän se on Sylvanpoima ryöstänyt niin hyvin, että tullut varraa vaikka mihin. Häh? Okei, tulee toinen. Osuus vai? Jes. Eiköhän mun osua? Ei varmaan. Show me the gun. You go again. No. Ei. For magic hiding forest gloom. Mitä joku. Et. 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 Ah. Ei montaa yritä sitä tarvita. Okei. Ah. No. Pelottava. Mä oon tästä mihinkin. Häh. Täällähän tillaa riehu. Okei. Tapas. Ui. Kato osu. Tämä tässä niinku krypti. Helvetti. Missä se katu täysillä rajalla? Okei. Do you believe ever falling that has secrets to keep Very chest. Okei. Rintoja. No niin. Sellaisen me kerrotaan Matiakselle, että me ollaan tuntia sitten lähetty. Mm.